Mä olin hukassa. Työpaikalla kaverit nauroi, nimitteli. Muijakin käski pakkaa laukut ja vaihtaa osoitetta. Mä mietin jo kaiken näköisiä vaihtoehtoja ja kaikkea pyöri mielessä. Kaveri kuitenkin kertoi mulle siitä, että se helpottaisi mun tilannetta. Vois sanoa, ettei mulla muuta vaihtoehtoa ollut. Aluksi mä olin sitä vastaan, että se ei voi olla oikea ratkaisu tähän. Mut sit mä kuitenkin kokeilin. Ja siitä se lähti. Jo alkumetreillä mä tajusin, olin tehnyt oikean ratkaisun. Siihen asti mua oli kiusattu, syrjitty, haukuttu. Mä olin menettänyt lähes kaiken, mutta mun elämä muuttui. Ei enää pinkkejä pyyhkeitä, kristallikruunuja tai naisten lehtiä tai etenkään permanentteja. Suoraa palvelua, miesten lehtiä ja kahvin tuoksuisia hetkiä saksien säästämään. Oli paras ratkaisu, minkä mä oon koskaan tehnyt. Poistuttuin siitä liikkeestä ensimmäisen käynnin jälkeen. Mua vastaan käveli nainen, joka saman tien kiinnitti huomioon muhun. Työpaikalla tarjottiin uutta virkaa. Ne muut, jotka oli aiemmin pilkanneet ja haukkuneet, eivät enää uskaltaneet potkujen pelossa. Se nainen, se odottaa mua vieläkin tuolla. Mä tunnen olevan täysin uusi ihminen. Menestyvä, voittamaton, komea ja ennen kaikkea mä olen mies. Ai miksi? Koska mä jätin ne parfyymin tuoksuset tätien katseiden ahdistuvat kampaamat ja vaihdoin parturiin.